minä ajattelin kertoa vähän näistä uusista, nyt jo kovastikin Suomeen tulleista LiFePO 4-akuista. Eli akkuhan on litium-rautafosfaattiakku. Niitä käytetään sähköautoissa, veneen sähköperämoottoreissa, veneen keulamoottorin akkuina, erilaisissa hupiakkuina asuntoautoissa ja vaunuissa, kesämökeillä sekä kodin energiavarastoina. Samoja akkuja käytetään myös laajemmissa teollisuuden energiavarastointihankkeissa. Käyttökohteita on monia. Loppupelissä näissä on vain muutamia rajoituksia, joihin palaan tämän esityksen päätteeksi. Mikä tekee sitten LiFePO 4-akuista niin käytännöllisiä? No, litiumakkuihin verrattuna nämä ovat paljon turvallisempia. Lyijyakkuihin verrattuna energiatiheys on jotain aivan muuta, mitä on totuttu. Kun 12 voltin 100 ampperitunnin lyijyakku painaa 21, 2, 3, 4, 5 kiloa, samaan nimellistehoinen litiumrautafosfaattiakku painaa 10-11 kiloa. Hinnat on pudonneet viime vuosina sellaiselle tasolle, että ei välttämättä enää edes kannata ostaa edullista lyijyakkua, jos käyttökohteena on jokin muu kuin starttiakku. Jo vuodessa tai parissa, oikeastaan lyijyakun elämänkaaressa, LiFePO 4 tulee jo edullisemmaksi. Energiasisältö. Jos 12 voltin 100 ampperitunnin lyijyakusta saadaan ulos noin 50% kapasiteetista, LiFePO 4-akuista ulos saadaan 95% akun siitä kärsimättä. Eli käytännössä voin väittää, että 12,8 voltin 100 ampperitunnin LiFePO 4-akussa on käytettävissä tupla määrä energiaa saman nimelliskapasiteetin omaavan lyijyakkuun verrattuna. Jo tämä tekee siitä varsin kilpailukykyisen. Lisäksi näiden LiFePO 4-akkujen elinkaari on todella pitkä. 4000–6000 lataussykliä, siis tyhjästä täyteen ladattuna. LiFePO 4-akun kapasiteetti on vielä lähelle 100%. Tämän jälkeen alkaa tapahtumaan pikkuhiljaa kapasiteetin tippumista aina sinne 10 000 ja 15 000 saakka, jolloin silloinkin on vielä 65–80% akun kapasiteetista käytettävissä, eli huomattavasti enemmän kuin uudessa lyijyakussa. Lyijyakulla taas on syklejä luvassa 300–600 kappaletta ja taas on ostettava uusi akku. Eli on siis aivan selvää, että tämmöisissä tapauksissa kannattaa ehdottomasti ostaa LiFePO 4-akku. No, onhan näissä tietenkin sitten ongelmiakin, eli ei eläminen LiFePOjen kanssa pelkkää pintaliitoa ja höttöä ole. 1. LiFePO 4-akkua ei missään nimessä saa ladata, jos akku on miinuspuolella, eli lämpötila on alle 0 celsiuksen. Se pilaa akun nopeasti. 2. Kovilla pakkasilla, kuten toki lyijyakuillakin, se ei välttämättä anna täyttä virtaa. 3. LiFePO 4-akuista ei välttämättä ole starttiakuiksi tällä 100 ampeerin akunhallintajärjestelmällä. Kaikkeen näihin toki on ratkaisut olemassa. 1. Akkuihin saa lämmittimet, jotka ottavat virran akusta ja lämmittävät akun turvalliselle tasolle lataamista varten. 2. Tässäkin lämmittäminen auttaa, mutta -20 asteesta antaa virran vielä ilman sen kummempia ongelmia. Samalla akku lämpenee hieman akkua käytettäessä ja virran saanti helpottuu entisestään. No joo, tämä 3 sitten, jos ottaisi PMS:n pois päältä. Näistä saa kyllä kaiken virran kerralla ulos, mutta tämä ei ole käytännön ratkaisu ja voi olla jopa vaarallinen. Mutta on olemassa natriumioniakkuja ja myös natriumioni-starttiakkuja, jotka voidaan ladata pakkasella ja niitä voidaan käyttää pakkasella ja niistä riittää virtaa myös starttaamiseen. Myös Mojapoverin LiFePO 4akut.fi akkukaupasta näitä saa. Tosin ne on vielä tilaustavaraa, mutta 10 vuorokauden sisällä akku on täällä Suomessa. LiFePO 4-akuissa parasta on lisäksi se, että ne ovat paljon, siis todella paljon turvallisempia kuin litiumakut.
ovat vähän keveämpiä ja energiatehokkaampia, mutta eivät kestä kolhuja, ja kun ne sitten syttyvät, niin niitä ei saa sammumaan, ei sitten millään. LiFePO 4:llakin voi joissain erikoisolosuhteissa sattua syttyminen, mutta ne on todella harvinaisia. LiFePO 4 tarjoaa paljon turvallisemman vaihtoehdon myös kotitalousakkuiksi. Seuraavassa jaksossa käsitellään sitten LiFePO 4-akkujen rinnan ja sarjaan kytkemistä.